Eli me lähdetään nyt demomaan tätä meidän tällaista tutkimusajanvarausjärjestelmää niin tota, nyt vähän sillä tavalla, että se tutkittava itse kirjautuu täyttämään tota, sitä lomaketta. Tämä järjestelmä on, tai se taustaa sen verran, että järjestelmä on kehitetty täällä nyt viime vuoden aikana, jolloin me pystytään niin kuin hallinnoimaan niin kuin tiettyjen tutkimusten tota, asiakashallintaa, ajanvarausta ja niin edelleen. Ja myös sit sillä tavalla, että tutkittavat itse pääsee sitten tota kirjautumaan sinne, joko vaihtaa niin kuin aikojaan. Toki tässä hankkeessa nyt ei ole mitään ajanvarausta, että ainoastaan lomakkeiden täyttöä. Mutta käytännössä se ohjaa sen sitten sen tutkittavan vastaamaan sitten sille oikealle lomakkeelle. Et se on niin kuin tässä tavallaan se keskeinen rooli. Ja tota, nyt Pekka pääsikin jo sitten tälle terveydenhoitajan lomakkeelle. Eli mikä teillä oli ajatus tämän lomakkeen? Joo, eli ensin tässä kysytään tätä lapsen ja vanhemman välistä vuorovaikutusta. Ja se pitäisi mennä sen kaavan mukaan, mikä se siinä terveystarkastuksessa kysytäänkin. Ja sen jälkeen kysytään audit-pisteitä. Tämä on vielä muutoksessa niin, että tähän tulee niin kuin synnyttänyt äiti ensin ja sitten tulee toinen huoltaja. Ja koska audit-pisteet pitää laskea sen mukaan, että kumpaa sukupuolta se toinen huoltaja on, niin siinä on nämä kaksi vaihtoehtoa tulee olemaan. Että jos on toinen äiti, niin silloin audit-pisteet laitetaan tuohon nainen kohtaan ja sitten jos on mies, niin sitten siihen kohtaan. Ja sitten kolmas kysymys koskee tätä, sitä, että tarvitseeko tämä perhe terveydenhoitajan mielestä tukea ja neuvoa näiden seuraavien asioiden vuoksi. Ja siinä on jaeteltu niin, että on niin kuin vauva, vanhempi ja sitten perhe. Ja neljäs kysymys on sitten siitä, että mitä palveluja tämä perhe on käyttänyt ja mitä sitten terveydenhoitajan mielestä tarvitsisi. Ja näitä me on pikkusen sen childcaren niin kuin jälkeen muokattu näillä meidän käynneillä. Että siellä terveydenhoitajat on itse pystynyt sitten sanomaan, että mitä asioita täällä pitäisi olla. Ja sen enempää kysymyksiä tässä terveydenhoitajan lomakkeessa ei tässä tutkimuksessa olekaan. Sitten siellä on tuo lähetä painike. Sitten me voitaisiin ottaa seuraavaksi ne huoltajan lomakkeet. Ja kun Salossa oli ollut ongelmaa niiden kieliversioiden kanssa, niin valitettavasti juuri siihen ongelmaan, mitä Salossa oli ollut, niin me emme pysty vastaamaan. Meillä on suomi, ruotsi, englanti, venäjä ja sitten somalin kieli. Ja nämä kielet on katsottu ihan sen perusteella, syntyneen lasten rekisterin perusteella, että minkä kielisiin perheisiin syntyy vauvoja. Eesti olisi ollut siellä aikaisemmin, mutta sitten todettiin, tai itse saatiin se palaute eri alueilta, että vironkieliset pystyvät vastaamaan suomen tai englanninkieliseen lomakkeeseen. Että somalinkielisillä voi olla suurempia vaikeuksia vastata. Yritetään houkutella somalinkielisiä vanhempia vastaamaan. Ja tässä mennään nyt tänne synnyttäneen lomakkeen täyttämiseen. Alkuun tässä on vähän niin kuin ohjeita vastaamiseen ja sen jälkeen sitten alkavat ne kysymykset. Kotikunnasta lähdetään koulutukseen. Ensin on tätä taustakysymyksiä. Voit siitä Pekka selata eteenpäin. Parisuhdetta, asumismuotoa, perheen muita lapsia. Ja sitten kysytään tätä kulttuuritausta, missä maassa on syntynyt ja kuinka kauan on asunut Suomessa. Ja sama kysytään myös huoltajalta ja sitten kysytään myös isovanhempia. Että esimerkiksi somalitaustainen voi olla itse jo Suomessa syntynyt, mutta sillä kulttuurilla on kuitenkin iso merkitys, niin sen takia halutaan kysyä vielä sitten isovanhempia. Ja sitten päästään eteenpäin, tullaan siihen niin kuin lapsen saamiseen, raskausaikaan, synnytykseen. Voit vielä Pekka selata eteenpäin. Ja sitten ihan tämmöistä yleistä terveydentilaa,
pitkäaikaista sairautta. Ja sitten on tätä mielialaa. Elintavat tulee seuraavana. On unesta. Ja sitten vähän myöhemmin tulee sitten alkoholin käyttö ja tupakointi ja huumeiden käyttö. Ja näissä on ajateltu sillä tavalla, että kysytään nyt ensimmäistä kertaa, tai itse asiassa siinä lapsiperhekyselyssä oli vähän samalla tavalla jo aikaisemminkin, että kysytään nimenomaan sitä alkoholin käyttöä lasten läsnä ollessa. Nyt voit mennä eteenpäin. Ja sitten täällä on tätä suhdetta siihen vauvaan, varhaista vuorovaikutusta. Siitäkin voi mennä jo eteenpäin. Ja sitten, että miltä se oma vauva tuntuu ja kuinka tyytyväinen on itse vanhempana olemiseen. Ja sitten mennäänkin vauvan asioihin. Ensin kysytään siitä vauvan nukkumisesta, mikä tuntuu olevan aika iso asia vanhemmilla. Ja sitten tulee tämä imetyskokonaisuus. Kysytään paitsi niitä imetyksen kestoja, niin sitten myös sieltä, että miltä se imetys on tuntunut ja onko saanut sitä imetystukea. Sitten kysytään rokottamisesta, että mitä rokotuksia on suunnitellut ottavan vauvalle. Ja raskauden ehkäisystä kysytään. Ja sitten tulee tämä palveluosio, että kuinka paljon ylipäänsä on tietoa ja miten se raskauden seuranta meni äitiysneuvolassa, vaihtuiko terveydenhoitaja ja sitten onko saanut tukea raskausaikana ja onko osallistunut perhe- tai synnytysvalmennukseen ja onko se ollut hyödyllinen se perhe- tai synnytysvalmennus ja onko saanut riittävät ohjeet siitä, että milloin oikea aika lähteä synnyttämään. Kotikäynneistä kysytään. Ja sitten kysytään vähän yleisemmin näistä lapsiperhepalveluista. Ja sitten kysytään niin kuin tästä ihan vauvan asioihin liittyvää, että onko siihen saanut ja parisuhteisen mielialan tukea niin kuin tavallaan asialähtöisesti. Ja sitten se, mitä Johanna tuolla noita vastauksia itse asiassa esitteli, niin hyvin samantapainen kysymys siitä, että miten nämä asiat on toteutunut siellä neuvolakäynneillä. Ja sitten kysytään vielä vakuutusta. Ja sitten kysytään parisuhteesta. Ja sitten tulee nämä väkivaltakysymykset, joihin hyvin oli vastattu Childcare-tutkimuksessa. Ja sitten jos ylipäänsä vastaa, että on ollut väkivaltaa, niin kysytään myös, että onko saanut riittävästi apua. Ja sitten kysytään näitä perheen muutoksia, elämään tyytyväisyyttä ja tyytyväisyyttä parisuhteen eri puoliin. Miten arki on toiminut ja sitten, että keneltä saa apua silloin, kun sitä eniten tarvitsee. Ja sitten on tämä vanhempainvapaiden käytön suunnitelma omalta ja puolison osalta. Ja sitten, että minkälaisia suunnitelmia on sen jälkeen. Ja sitten tulee vielä perheen taloudellisesta tilanteesta 3 tämmöistä THL:n vakiokysymystä. Ja sitten tulee tämä osallisuuskysymys. Ja mä luulen, että meidän ei tarvitse nyt käydä sitä toisen huoltajan lomaketta. Se on selvästi lyhyempi, 20 kysymystä lyhyempi, koska siinä ei niin tarkkaan kysytä synnytyksen aikaista vointia ja imetystä ja muuta, mutta kuitenkin sitä varhaista vuorovaikutusta ja sitä, että miten se kumppanin raskausaika niin kuin omasta mielestä meni. Et tässä vaiheessa mä kiitän Pekkaa ja Markoa, jos teillä on itselle jotakin, mitä haluaisitte sanoa näihin liittyen. No ei varmaan tähän sisältöön liittyen. Joo, ja nyt kun seuraavaksi sitten Maaret esittelee sitä, että miten tämä niinku ihan käytännössä terveydenhoitaja toimii siellä vastaanotolla, niin voi olla, että sitten tulee jotakin täydennystarpeita. Mutta kiitos.